No tässä Miika PS4 ja Sorro 95. Nyt kerron teille sama senta on tullut tänne Suomeen. Sain tänään niitä kaksi rakentajapatsaalta ja Naisvuorelta. Ne on 3 tähden, mutta ei ihan hyviä, mutta kuitenkin. Se on legendaarinen Pokemon. Niin. Siksi se on sudennäköinen. Siksi sitä sanotaan sudeksi. Mutta en ole koskaan nähnyt tuollaista ikinä, että varmaan jo moni muukin on nähnyt sen joissain Pokemon-elokuvissa, mutta mä en oo. Mutta aika hieno se kuitenkin. Senkin on, että se on aika erikoinen Pokemon sinänsä, että se on nyt täällä uutena, koska nyt tulee uusia Pokemonejakin tänä vuonna. Tulee ihan uusia. Niitä riittää. Sitten syyskuussa tulee taas jotain uusia. Et kaveri sanoo, että nyt on tuossa syyskuussa ihan uusia Pokemoneja, mutta niistä mä en tiedä mitään. Mutta niitä tulee olemaan ihan paljon. Sitten tulee asuvat. Day tulee sitten viikonloppuna. Niin ainakin mä kuulin, mutta kuitenkin en ole ikinä tiennyt, että niin asuvat. Day tulee sitten. Tosiaan niin se olikin joo. Se on sitten semmoinen. Asovat tulee sitten ja näin poispäin. Niin. Mutta palataan nyt tuohon Seama Senta on täällä niin pitkään kun kaikki on saanut sen, niin se on aika hieno punasininen susi Pokemon. Että se on aika muutenkin se on upea ja sillä on hieno tuo harjasen täällä niskan takana, että se on sininen. Mutta aika hieno kuitenkin. Että tuota. Eli sellainen Pokemon se on, jos kenelläkään vielä ei ole sitä, niin nyt on mahdollisuus sitten saada se, kun se on täällä vielä. Mut siitä sitten kerrotaan vähän myöhemmin. Ei muuta kuin rauhallista ja hyvää illan jatkoa. Tilatkaa mun kanava. Jos ette ole vielä tilanneet, painakaa tykkäysnappia ja tilausnappia. Jos pidätte videostani, niin peukkua ylös tai alas. Mutta olette ihania tilaajia kaikki. Ei muuta kuin soisi sitten seuraavaan videoon. Morjens!